9! 9! 9! Nine! Sen C, oliko se Charlie-lippupisteen eteläpuolella olevalle pisteelle Expo 13. Siitä on pikkasen matkaa sinne lippupisteelle. Otetaan sinne jalkautuminen. Leikitäänkö sitä, lasketaan punaisia autoja peliä? Punainen auto! Punainen auto! Kolme jo! Ulos! Jäädään meemme, eli viimeiseksi pääsetään ensin ryhmätien yli ja mettään 20 metriä. Tuossa on oja, mennään sen ohi. Kukkulan lailla näkyy tuommoinen huomiolippusiima. Mä otan asemat tuohon tien viereen, siinä on hyvä mesta. Pointti, älä lähde valottaa. Sivileiden WhatsAppissa oli sanottu, että peli on pois päältä ja kaikki sotilasjoukkuet palaavat beisseihin. Kun ei ole mitään hajua, mikä tilanne siellä, niin otetaanko molemmin puolin tietä, purkaudutaan? Joo. Olisiko silleen, niin kuin, että tämä oikein... Juuri näin. Joo. Oletin, että kaikki ymmärtää sen, paitsi Vertoniemet. Kuhan vain varmistiin. Kyllä tossa suunnassa on saatana paljon porukkaa. Paladini valmi. Siellä on 6 metanoa ja valtian alla on 45 jäskää. Ulos! Uitti! Painetaan G-pistettä, sitten suuntaan 9 pisteelle. Meet you there. Eli 9. Mm. Vihollinen voi tulla ihan mistä päin vaan. Missä kohti se vesipiste oli? Tämän takana tässä. Ok, joo, mä näen. Hyvä. Jes, hyvät asemat ympärillä.
Saku, kaikki jotka on kuulolla. Puolustusryhmät tähän, Salminen on tulossa tänne päin. Tsekatkaa mitä ammutaan, ettei ammuta Salmista. Yrittävät tänne meidän luo. Suoraan edessä liikettä. Röllit. 9! 9! 9! Nine! Tulta! Tulta! Täki, täällä! Tuli taistelussa vihollinen! Irti ja pohjoiseen! Irti, Pate, irti! Pohjoiseen! Totti, irti! Ketkä ottaa osuma? Me vai ne? Pojat on kunnon kalustoa! Wiihuu! Venäläistä molinaa kello 1. Juoksee, perääntyy! Se lähti lentokentän lähti suuntaisesti tonne. Okay. Laffi, onko? Ajoneuvo liikkeellä! Osuma! Hit! Kuitti! Epäsuoraa!
Teemme Saku Pate täällä vasemmalla puolella tietä elossa. Miika myös hengissä. Etene! Joo, sit kun se mäki nousee, niin tuolla asemalla oli ainakin. Joo. Kula tulee! Ihan laidasta vasen! Yksi tippu tohon, koska heilutteli raatoliinaa. Oitte! Liikutaan vaan eteen! Joo, yritetään puskea! Ampuuko siellä omaa? Vihollisen! Joo. Kiva! Kuuluu osuma sieltä. Jee. Jätkä sai se. Hyvä tämä. Onks tossa tiellä keltaisten ajoneuvo ehjä? Onks se ehjä? On ehjä. Keltaisten auton takana vihollista! Keltaisen KK on miehitetty! Osu, osu. Osu renkaaseen. Ensimmäinen on tyhjä ja ammuttu kahdesti. Perässä on kolme lisää. Tuhoutuu ensimmäinen. Kivääri hengiltä! Hyvä! Nyt tulee kaksi vielä! Mä menen lähemmäs tietä. Mä pääsen nyt. No niin, tähti. Tuhoutuu. Aasuma! Hit, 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 hit! Lääkintämies! Lääkintämies! Pistäkää pioneeri kuntari saada auto. Pioneeri ensi. Pioneeri ensi. Ketkä haussut? Pioneeri ensi, tärkeämpi. Mikä Axel? Axel evakuointi. Lähden hiihtää sinne järvelle lammelle.
Joo, näet varmaan mähinä ja kuulet täällä missä on ajoneuvoja ja muuta. RSV on siellä meillä hallussa. Salminen, hyvä siinä. RSV on vissiin meidän hallussa. En tiedä varmasti. Mä sain komentokeskittää, että se on tuolla hallissa meidän hallussa. Hyvä, sinne ne just hyökkäs, me korjattiin niiden mekanot sitä ja me liityttiin siihen hommaan sen verran. Voi puska jossain. Onko siellä omia? Ei tietää. Teemme, täällä voisi olla käyttöä KK:lle. Mai, tänne näin jo asemiin. Suojataan tota kuljetusta, mikä lähtee. Vihollista suoraan tuolla. Tässä jalkaväkeen paljon. Suojataan tätä kuljetusta. Suojattaa kuljetusta. Me lähdetään tässä kulkeen mukana, suojataan se. Ottakaa tie vasen puoli. Tie vasen puoli haltuu. Suojataan. Kulkekaa vasenta puolta, tilaa vaan. Tilaa vasemmalle. Tie vasenta puolta puhtaaks. Mitä noin? Vihollista. Eiks oo? Oh. Keltaisia! Kello 2 etenee kello 3! Kello 3, kello 4 keltaisia! RSVn pitää olla 45 minuuttia tässä. Hyvät asemat tähän. Otetaan mekin tasolle puolustuslinja tähän. Mä menen lähemmäs tietä, kun mulla on paladiineja. Asuma! Hit! Teme, jos oot tippunut, niin älä turhaan lähde respopisteelle. Se on menetetty. Kyllähän tää oli. Tää loppuvaihe oli kyllä vähän lisää. Teme on hengissä. Okei, okay, go get some! Helikopterikyyti. Onko täynnä meikäläisiä? Puolustus piti ensimmäisen iskun. Täällä on ainakin 2 ryhmällistä vielä suurin piirtein jäljellä. Huu! No ei kyllä aika reilu. Nyt on muuten. Hä? Hä? Jalla.